Tervehdys jälleen. Nyt pääs käymään niin ikävästi, että mä haaksirikkouduin Autiolle saarelle. Ja uppoavasta laivastani mä ehdin ottaa mukaani vaan trangian, vajaan kaasupullon ja aurinkolasit. Nyt tällä reissulla katsotaan, saanko mä näillä eväillä tehtyä tuosta merivedestä itselleni juomavettä vai menehdynkö ja näännynkö janoon tällä saarella. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Tässä on kyseessä ihan perustrangia. Ainoa oikeastaan ero on se, että mä oon hommannut tähän tämän kaasusydämen. Mutta se ei tän keittimen perustoimintaa muulla lailla muuta. Alkaisi olla. Se muuten mikä on hämmentävää näin Autiolla saarelle, että tuolta aika läheltä taustalta kuuluu rynnäkkökivääriammuntaa. Tai ei anneta sen nyt häiritä. Ne tuskin pääsee mua pelastamaan sieltä kuitenkaan, on muita kiireitä. Eipä sitten muuta kuin trangia tulille. Eli nyt pitäisi saada viriteltyä tästä jonkunnäköinen tislauslaitteisto. Ja näillä värkeillä niin oikeastaan ainoa konsti, mitä minä olen keksinyt, on niin, että kattila tuohon viereen ja kansi tuohon ton kahvipannun nokan päälle. Ja teoria olisi nyt se, että kun toi vesi rupeaa tuolta höyrystymään, niin se valuisi tuota kantta pitkin tonne kattilaan. Eli se on sitten siinä vaiheessa tislattua puhdasta vettä, tai pitäisi olla ainakin. Jos mulla nyt mitään on enää koulufysiikasta ja kemiasta tuolla muistin perukoilla. Täällä on nyt suhteellisen lämmintä, eli saa nähdä miten hyvin toi höyry tuohon kanteen tiivistyy, mutta kohtahan se nähdään, tuleeko tästä mitään vai alkaako kurkkua kuivata. Kävi vielä niin, että se kaasu, jonka mä sieltä laivasta onnistuin pelastamaan, niin se oli tosi vajaa ja loppui tuossa äsken kesken, mutta sitten mä kiertelin tässä rannalla ja onnettomuudessani tonne oli sattumalta ajautunut
täysretkikaasupullo tonne rannan tuntumaan, niin otin sen nyt tässä käyttöön ja nyt alkaa taas höyry tohista aika reilustikin näköjään. Pienennetään vähän tai tässä käy huonosti. Kyllä sinne he ensimmäisiä tippuja rupeaa putoilemaan. Hommahan toimii. Tosin, niin kuin ehkä näkyy, niin hukkahan tässä on jonkunmoinen, eli höyryä menee aika paljon taivaan tuuliin harakoille, mutta sille ei nyt oikein tässä virityksessä mitään voi, kun ei ole mitään kupariputkea tai muuta, mistä tekisi semmoisen umpinaisen kelan tohon. Näkyyköhän tässä videon yhtään noin pisarat, mitä tuolla pohjalla on. Siirsin tuonne hetkeksi tuosta sivuun, niin saa vähän paremmin kuvattua. Tuon verran sinne nyt on kertynyt tommonen pieni lammikko vettä. Siitä näkee tuosta paistinpannukannesta, että miten sinne vettä on tiivistynyt tuossa prosessin kuluessa. Ja tuolla on noin, tähän mä olisin 10 minuuttia tai vähän vajaa, niin tislaillut, eli lopputulos on tuommoinen ehkä pari ruokalusikallista vettä. Hiukan janohan tässä tulisi, jos tämän varassa olisi, mutta on se toki tyhjää parempi. Täytyy suorittaa makukoe seuraavaksi. Ei siinä varmaan auta muuta kuin maistaa. Tää ei maistu niin kuin millekään. Tässähän ei ole mitään semmosia aineita, mitä on hanavedessä. Siihen on kuitenkin jotain mineraaleja ja muita lisätty, ja siinä itse asiassa on ilmeisesti vähän suolaakin. Että tää ei niinku todellakaan maistu miltään. Kävipä vielä ihan uskomaton tuuri, nimittäin tuohon rantaviivalle oli ajautunut myös kahvitermos ja ihan samannäköinen kuksa kuin mitä mulla on kotona. Saa vielä retkikahvit tähän päälle, niin eipä paljon muuta voi enää toivoa. Sumppi maistuu myös autiolla saarella. Eikä nyt mietitä sitä, poistaako tää kahvi nestettä enemmän kuin antaa vai miten päin se nyt mahtaa mennä. Tää oli tällainen kesäkevennys tällä kertaa. Kuitenkin ihan sinänsä vakavalla asialla. Juomavesi on reissussa kyllä aina todella tärkeää. Jos nestehukka pääsee yllättämään, niin sen jälkeen ei kyllä enää kauhean kivaa ole. Eli kyllä siitä nesteytyksestä on syytä huolehtia, vaikka tää ei nyt ehkä ole se kaikkein kätevin konsti. Ja onneksi meillä tuhansien järvien maissa niin noita luonnonvesiäkin ihan mukavasti riittää. Mutta merellä retkeillessä tietysti ne on syytä kyllä ottaa mukaan hyvät juomavesivarannot. Ja viimeisenä hätänä niin näköjään nyt tälläkin konstilla vettä tulee, ja tietysti taloudellisempi tapa olisi lämmittää merivettä esimerkiksi risukeittimellä kuin tuolla kaasulla. Mutta tulipa nyt kokeiltua tämä, kun oli tommonen kompakti paketti valmiiksi kasassa. Toivottavasti tykkäsit tällaisesta vähän erityyppisestä videosta. Heitä peukkua, jos tää oli mielestäsi mukava. Jos on muuten jotain hyviä ideoita, miten toi trangia-viritys olisi voinut toimia paremmin tai tehokkaammin, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin niitä. On ihan kiinnostavaa nähdä, millaisia pellepelottomia täältä löytyy. Toivottavasti viihdyit mukana ja nähdään taas seuraavien luontohetkien parissa.
Tän reissun osa... Hei! Tuolla on vene, mä pelastuin.